Pelkän tärkein tuote, tuore sinisimpukka. Tuoreena maanantaista sunnuntaihin. Kiireisimpinä aikoina 400 kiloa viikossa. Sitä me ei voida ryssiä. Se me osataan hyvin tehdä. Ruokailu pelkästään alkaa Titti-sarjakuvalla. Täältä löytyy muun muassa meidän kuuluisat sinisimpukat. Meillä on Helsingin suurin belgialaisten oluiden valikoima. Ja mä haluan, että olut tarjoillaan asiakkaalle aina oikein ja oikeanlaisesta lasista.